katson kanssa samaa. Ei toi mikä. Onko toi joku simulaattori? Häh? On se varmaan simulaattori. Minkälaisia sähkötuuleja? No joo. Onhan tää tuosta vanhimmasta uusempaan päin menossa, vai mitenkä se menee? On. Vittu kestää satana ikuisu, kun sä hyvät noihin vöihinkin itses kiinni, satana. Siinä vaiheessa, kun ne ylätyttä ammuttu sen, että se on lenteä kuollista. Aika jää. Saiskohan sen tuohon Dakariin patentoituu? Rupee. Joo. Kyllä lähtis, joo.